Upporikas ranskalaispankkiiri Albert Kahn käynnisti 1900-luvun alkuvuosina kunnianhimoisen valokuvaushankkeen. Kahn oli viehättynyt vastikään keksitystä värivalokuvausmenetelmästä ja halusi taltioida kuviin ihmisten arkielämää eri puolilla maailmaa. Hän toivoi, että valokuvat tavoittaisivat ihmiset ja edistäisivät rauhaa. Ennen ensimmäistä maailmansotaa Kahnin valokuvaajat kiersivät yli 20 Euroopan maassa. Valokuvien ihmiset elivät perinteitä noudattaen rikkumattoman rauhan keskellä. Balkanilla kuvien sisältö kuitenkin muuttui. Kuvista erottuvat kansanryhmien väliset jännitteet ja lisääntyvä nationalismi. Jännitteet kiristyvät lopulta sodaksi. This is the first time that any of these shots would have been taken in colour. There's nothing else like it that I've ever seen. I found these photographs when I saw them for the first time incredibly moving because they brought home to me, like I think no documents had done, the catastrophic human impact of the Balkan Wars. The Kahn archive is an epitaph for a vanished world, one that was destroyed by the explosion of war in 1914. The faces that we see, the ways that people lived, their gestures are very remote from us now. We have the world destroyed but preserved. That's the achievement of the Kahn archive. Albert Kahn aloitti hankkeensa suunnittelun vuonna 1908 täällä Pariisin lähellä sijaitsevassa kodissaan. Työ käynnistyi heti seuraavana vuonna, kun Kahn palkkasi projektiin ammattivalokuvaajana. Auguste Léon oli toiminut aiemmin postikorttien kuvaajana. Hän oli pikkutarkka ja etevä käsittelemään kameraa. Seuraavien 20 vuoden aikana Kahn lähetti Léonin kuvaamaan eri puolille Eurooppaa. Léonin varhaisimmat valokuvat ovat Ranskasta, Loiren laaksosta. Léon kävi myös kuvausmatkoilla Keski-Ranskassa, Puy-de-Dômin alueella. Puy-de-Dômen maisemaa hallitsevat sammuneiden tulivuorten muodostamat kukkulat. Alueen pääkaupunki, Clermont-Ferrand, on nykyään eloisa teollisuuskaupunki ja kuuluisa Michelanin rengastehtaastaan. Viime vuosisadan alussa Clermont-Ferrand oli vielä uinuva maaseutukaupunki, joka heräsi eloon vain markkinapäivinä. Léon kuvasi myös kaupunkia ympäröivän maaseudun ihmisiä, jotka elättivät itsensä maanviljelyksellä. Des souvenirs de mon enfance. Et à l'époque, il y avait énormément d'agriculteurs dans le village. C'était la principale ressource. Et les chars de foin, je les voyais dérouler dans les rues du village. Un travail qui était très pénible et qui apportait pas beaucoup de rapports. Hein. Mais les gens n'étaient pas exigeants, on se contentait de peu. Kansallispukuja käytettiin vielä yleisesti, ja kieli oli alueelle tyypillistä paikallismurretta.
Viime vuosisadan vaihteessa Clermont-Ferranin ympäristössä vain harva aikuinen puhui standardiranskaa. Les patois, chaque région avait son patois bien, avec une prononciation bien différente. Donc c'était surtout un principe de compréhension. Parce que je vois des patois qui sont à 60 km d'ici, le timbre n'est pas le même, la prononciation n'est pas la même. Cannesin valokuvaajat törmäsivät vastaavaan ilmiöön myös muualla Ranskassa. Esimerkiksi Bretagnessa puhuttiin bretonia ja siellä noudatettiin vanhoja paikallisia perinteitä. France was a collage of languages, of cultures, of different religious practices, and of a great deal of pride in that very difference. Those who came from the Puy-de-Dôme area would never be confused with people who came from Provence or people who came from the west of France. Jotkut kansallismieliset poliitikot olivat kuitenkin sitä mieltä, että alueelliset erityispiirteet uhkasivat Ranskan yhtenäisyyttä. Heidän tavoitteenaan oli yhtenäistää kansallinen kulttuuri. Poliitikkojen pyrkimykset uhkasivat kulttuurin moni-ilmeisyyttä, joka kiehtoi Albert Kahnia. I think that the main reason why Albert Kahn wanted to have photographs of the regions of France was because this was also a time when the rural populations were part of a new French identity that was being forged at that time. Differences being ironed out. More and more people who live in France are expected to speak French, where the Minister of Education knows at any time of any day what each school class is doing. You brought this great country, which had been very diverse, and made it into one singular entity. – 1900-luvun alkuvuosina Euroopassa paisuivat kansallisuusongelmat ja maanosa oli sodan kynnyksellä. Hallitukset yrittivät valaa kansalaisiinsa isänmaallista henkeä. It was widely felt that developing a strong sense of national identity was very important because by late 19th century it was accepted that a war would have to be a mass war involving millions of young men, and it was crucial that those young men felt patriotic and willing to fight and die for their country. Kahnin kokoelmien värivalokuvista paljastuu eräs ongelma, joka koetteli etenkin Ranskaa. Léon's portrayal of the fertility of France has a double edge to it. On one hand, it's a rural idyll. It has a beauty of its own. On the other hand, the land in many of these photographs is empty, and this is a problem. The problem is that the strength of France could only be maintained if people stayed on the land and if its population grew. Neither was the case. The rural France of these photographs is depopulated. It's a place where people don't have large families anymore, or if they do, the children scatter. Yhteiskunnallisten asenteiden muututtua Ranskassa yhä useampi säännösteli syntyvyyttä. Syntyvyys olikin siellä Euroopan pienimpiä. Kasvavan kansainvälisen jännitteen takia väestötieteellisestä aikapommista tuli kansallinen turvallisuuskysymys. To portray the countryside, the source of great vitality and strength, as depopulated is a very important issue. You can see in front of your eyes why the French army might not be a match to the German. Saksassa väkiluku kasvoi yli 6 kertaa nopeammin kuin Ranskassa. Ensimmäisen maailmansodan syttyessä Saksalla oli sotilaita jopa 2,5 miljoonaa enemmän kuin Ranskalla. Kahn oli vankkumaton pasifisti ja huolissaan sodan uhkakuvista. Hänen tavoitteenaan oli lisätä kulttuurien ja kansojen välistä ymmärrystä. Valokuvakokoelmansa kautta
Hän halusi osoittaa, miten vivahteikas ja värikäs eurooppalainen kulttuurimme on. Europe in 1910 was a Tower of Babel. There were over 100 languages or dialects spoken quite normally in most major states. There was extraordinary diversity, cultural, linguistic, physical diversity, different colors, different skins, different languages, different religions. The enormous variety of European life in 1910 has vanished over the century. But if we go back 100 years, we can see a very different world. Vuonna 1910 Kahn matkusti valokuvaajansa Auguste Léonin kanssa Skandinavian maihin. Myös siellä elettiin yhteiskunnallisen muutoksen kourissa. Nämä mustavalkokuvat on otettu Kahnin Norjan matkan aikana. The impression one gets from those fleeting photographs we have of him on his trip to Norway, of somebody who is enjoying himself in the business of travelling, who's looking out, who's gazing at the world, drinking things in with his eyes. Norja on nykyään maailman vauraimpia maita, mutta viime vuosisadan alussa maaseudulla elettiin alkeellisissa oloissa. Monet elivät lähes nälkäkuoleman partaalla. Tuhannet norjalaiset lähtivät vuosittain Yhdysvaltoihin paremman elämän toivossa. Kahn ja Léon tutustuivat Norjan matkallaan maan uusimpaan teollisuushankkeeseen, josta odotettiin talouden pelastajaa. Kyseessä oli Rjukanin kaupungin yläpuolelle rakennettava suuri vesivoimala. Léon ikuisti valokuviin laakson koskemattoman luonnon. 6 vuotta myöhemmin laaksoa tuskin enää tunnisti samaksi. Vesivoimala loi Rjukaniin paljon uusia työpaikkoja. Kaupungin asukasluku kasvoi parissa vuodessa reilusta 300 10 000. Useissa valokuvissa näyttäytyy Norjan ainutlaatuinen luonto, mutta myös paikallinen puuarkkitehtuuri, jonka ylväimmät taidonnäytteet ovat sauvakirkot. Vaikka kuvista syntyy vaikutelma vanhoja perinteitä vaalivasta maasta, pinnan alla kytivät jo poliittiset muutokset. Lähes 100 vuoden ajan Norja oli kuulunut Ruotsin personaaliunioniin. Unioni hajosi kesäkuussa 1905 ja Norja julistautui itsenäiseksi. Norway had been developing its sense of national identity very strongly in a number of fields in the 19th century as a means of defining itself in contrast to Sweden. There are examples in art, literature, music, language. Sweden had to reposition itself. The Swedes had to discover what Sweden actually was. It obviously was not Sweden plus Norway. And now the Swedes were left on their own, so to speak. Kahn vieraili myös Ruotsissa, joka taisteli niin ikään taloudellisen ja väestökriisin partaalla. It's a time of social upheaval, people supporting revolutionary movements, and also the life was changing quite significantly for many of the people in these pictures as well. Pohjoisin kylmä ilmasto
teki maanviljelijöiden elämästä epävarmaa. Sadon epäonnistuminen tiesi nälkää. Yhä useampi nuori työikäinen jätti kotimaansa. 1900-luvun alkuvuosina joka 5. ruotsalainen lähti Atlantin yli Amerikkaan. Siirtolaisuuden lisääntyessä ihmisiä yritettiin kaikin tavoin houkutella jäämään kotimaahansa. The people who were needed to build the modern Sweden were disappearing much too quickly. And so trying to establish what traditional Swedishness was an important part, if you want, of the project of encouraging people to stay in the country. Ruotsin maaseudulla näkyy jo muutos kohti teollista yhteiskuntaa. Vanhaa ruotsalaista idylliä löytyy kuitenkin vielä Taalainmaalta. It was a kind of Swedishness that outsiders, tourists and somebody like Léon certainly, I would have thought were very keen to see. Because it confirmed that these were traditional people leading traditional lives, which would have been very reassuring at a time when Sweden was changing pretty rapidly with urbanization, industrialization and so on. Taalainmaalla Léon kuvasi ruotsalaisviljelijöitä peltotöissä. The return from the summer pastures is an extremely interesting picture. Types of jobs that men and women did were very clearly different and very clearly divided. It was the job of women to look after the cattle up on these pastures. There were no fences, of course, so you had to stay with your cattle all the time during the day when they were grazing. And there was also the danger of bears and wolves attacking the cattle. Léonin saapuessa taalainmaalaiseen kylään oli sunnuntai, ja ihmiset olivat pukeutuneet pyhävaatteisiin kirkonmenoja varten. What we see in the picture are two girls in their Sunday finery, and also a very stern-looking man. And he is wearing his long black coat, which he would only have worn on a Sunday for going to church. Folk costume had survived longer in Dalarna than in some of the other regions of Sweden. By the end of the 19th century, it was more prevalent for high days and holidays as a Sunday best, which is why the people are all dressed up here. Onnistuneen Skandinavian matkan jälkeen Kahn päätti laajentaa hankettaan. Vuonna 1912 hän palkkasi työntekijän hoitamaan kasvavaa valokuva-arkistoaan. Schabryn oli ansioitunut akateemikko. Hänet oli vastikään nimitetty kulttuurimaantieteen professoriksi Pariisin arvostettuun Collège de Francein yliopistoon. Bryn uskoi, että valokuvat auttaisivat ymmärtämään ihmistoiminnan vaikutuksia maapallolla. That question of how do you map the world is no longer a matter of maps. It's a matter of photographs and film. Together with Jean Brun, Kahn's project could really expand and his ambition could grow. Seuraavan 20 vuoden ajan Bryn toteutti Kahnin unelmaa arkistosta, jonka valokuvat avaisivat ikkunan maailman kulttuuriperintöön. Jean Brun a essayé d'exprimer le souhait d'Albert Kahn en termes très concrets. Que photographier? Comment photographier? Et nous avons par exemple une liste qui indique les éléments importants que les photographes doivent
observer et prendre en photo. Brünn käytti Kahnin arkistoa myös luentojansa tukena. Näin upeat värikylläiset valokuvat tavoittivat heti laajan yleisön. Toisinaan Brünn lähti mukaan kuvausmatkoille. Ensimmäisen Italian matkansa Brünn teki vuonna 1912 valokuvaaja Auguste Léonin seurassa. Taideaarteet ja arkkitehtuuri olivat houkutelleet Italiaan matkailijoita jo 1700-luvun lopulta lähtien. Etenkin Firenze ja Venetsia olivat Euroopan varakkaan kulttuurielitin suosiossa. Well, people who went to Italy would have gone with a perception of a romantic and beautiful country, a country of ruins, of great art, of great churches, great cathedrals, and this is what they would have sought out. Venice, Florence, Tuscany in general were already, if you like, part of an itinerary. Those are the kind of places that any upper-class Northern European would go to. This is a brilliant picture of Florence and the tourist trade. It shows how developed tourism was already at the turn of the century, and also the presence of all those probably fairly cheap reproductions of famous artistic works. Historiallisten muistomerkkien lisäksi Brünn ja Léon halusivat taltioida italialaisten arkielämää. Kahnin valokuvaajien Italian matkoilta otetuissa valokuvissa näyttäytyy usein karu arkitodellisuus. The Venetian picture taken at Campo Bandiera is very interesting because it shows a snapshot of working class life in those years. As you can see, particularly the house on the right-hand side is the typical house where working class people would live. At the time, the ground floors of buildings in Venice, which were called magazzini, which means storehouse, were not supposed to be lived in by people because they were particularly unsanitary because of the dampness, and there were actually infiltrations from the sewage system. But because of lack of housing, slowly those ground floors were packed in with poor migrants, and Venice, even in the 20th century, was a potential place for epidemics of cholera. It's interesting to see those children there happily climbing on top of a well. The sad side behind this picture is the fact that probably many of these children were actually working in the glass industry, which employed children from the age of 10 working 14, 15 hours day shifts. In a way, it's a beautiful picture, but at the same time a reminder of the poor social conditions of working class Venetians at the time. Well, Italy on the eve of the First World War, in about 1912-13, when a lot of these photographs are taken, was one of the poorest countries in Europe, with levels of income probably comparable to Spain or perhaps Russia, so really very poor indeed. The vast majority of people were peasants living in very poor conditions, suffering from serious illnesses. In southern Italy, a lot of people would experience malaria. And diet was very, very poor. It was very rare for people to eat meat ever.
perhaps once a year or just on major feast days. Life expectancy at birth in Italy was among the lowest in Europe. Italiassa oli yleinen oppivelvollisuus. Silti vain harvat vanhemmat lähettivät lapsensa kouluun. Italian yhdistymisen aikaan vain 3% aikuisväestöstä puhui italiaa. Maa oli muodostunut useista paikallisista kulttuureista. Italy's history for centuries had been a history of regional identities, local ones, particularly related to towns. So Italians were and are, to a great extent, first and foremost Milanese, Venetian, Tuscan, and then there is this sense of being part of a national community. Yhdistymisestä lähtien italialaispoliitikot olivat yrittäneet puhaltaa maanmiehiinsä kansallisaatetta. Jotkut kansallismieliset uskoivat, että lääke yhtenäistymiseen olisi sota. A lot of Italian intellectuals felt that the only way that Italy is going to be strong, that it's going to somehow shake off all the legacy of the past, that somehow through success in war, a nation will be made through sacrifice, through bloodshed. There will be collective memories as a result of this traumatic experience, and that somehow a great power will be made. Armeija nousi tärkeään rooliin yhtenäisemmän Italian rakentamisessa. The army also worked as a kind of melting pot where people from different regions would meet for the first time. And because Italy was such an agricultural country at the time, people would travel very little. So quite often being in the army was a chance to be able to travel and meet other people for the first time for the vast majority. 1900-luvun alussa Italia vahvisti asemansa yhdistyneenä kansakuntana, mutta Balkanilla Turkin valtakunta oli hajoamassa osiin. By the time Albert Khan sends his teams of photographers to southeastern Europe, this is clearly a focal point for political transition from a world of empires to a world of nation states, and a focal point that does not only concern the peoples of the area, but concerns the whole of Europe. Länsi-eurooppalainen kansallisvaltion ajatus ei toiminut Balkanilla, jossa useat etniset ryhmät jakoivat saman maantieteellisen alueen. Kansanryhmien väliset kilvoittelut maa-alueiden hallinnasta lisäsivät konfliktien uhkaa. Jean Brun uskoi, että valokuvat auttaisivat ymmärtämään Kaakkois-Euroopan vaikeaa poliittista tilannetta. They wanted, as many travellers did, to sort out for the audiences back in Western Europe, where after all the real political power lay, who was who in the Balkans. And of course they do all this on the eve of the First World War that's going to blow apart the European order forever. The commonplace about the Balkans was it was an ethnographic mess. It was a Macedon. It was a fruit salad of different nationalities, and the political problem of Europe is sorting it out. And photography, by fixing and identifying the different human tribes that existed there, could help in this task. Länsi-Euroopassa kansanryhmien väliset kahnaukset olivat synnyttäneet mielikuvan väkivaltaisista Balkanin kansoista. Silti 1900-luvun alussa myös matkailijat kiinnostuivat alueesta. Erässä Agatha Christien romaanissa rikollisen kotimaata kuvataan seuraavasti. Jokin Balkanin maista. Suurimmat joet ei tiedossa. Suurimmat vuoristot ei niin ikään tiedossa. Väestö, valtaosa rosvoja. Pääasiallinen harrastus. Murhata kuninkaita ja järjestää vallankumouksia. If you read the headlines in 1911 or 1912 coming out of the Balkans, you would think that assassination is a daily event. Anyone in Western Europe or Central Europe knew a flashpoint for war. Brun ja Leo saapuivat alueelle ensimmäisen ja toisen Balkanin sodan välisenä aikana.
Konfliktien jälkeen voimasuhteet Balkanilla olivat muuttuneet. These pictures were taken at a very crucial moment because of the two Balkan wars, which changed totally the map of the region, but also the lives of people who are photographed on these pictures. Maybe some of them had to leave their homes. Maybe some of them were killed. Balkanin liiga aloitti sotatoimet Turkkia vastaan vuoden 1912 lokakuussa. Muutamassa viikossa Turkin joukot karkotettiin Makedoniasta. Turkin valtakausi Euroopassa oli päättynyt. Tosin Balkanin konflikteille loppua ei ollut näköpiirissä. Bryn ja Leo saapuivat Makedoniaan keväällä 1913, vain muutamia viikkoja turkkilaisten häviön jälkeen. Balkanin alueen tärkein satama oli tuolloin Saloniki, joka on nykyään kreikkalainen Tessalonikin kaupunki. Saloniki toimi porttina sisämaahan. Se oli eloisa kansainvälinen kaupunki, jossa eli rauhassa keskenään useita etnisiä ryhmiä. Although there were some areas of the city that were chiefly inhabited by Muslims, others by Jews, others by Christians, it was not strictly segregated. So every time you went down into the port or the quay, or you went to the cinema, or you visited the market, everybody was there. There were not separate markets for different national groups. In the Ottoman Empire, religion was the main difference between people, and this was also the main element of their identities. So if you went to the Balkans, like these photographers at that time, and you asked who you are, people would say, I'm Christian, I'm Orthodox, I'm Catholic, I'm Jew, I'm Muslim. They were identifying themselves according to their religion. The empire was not interested in ethnicity. It ruled by allowing different religious communities a high degree of autonomy and self-government. But basically, as long as they paid their taxes and didn't cause trouble, the empire was not very bothered about what they did. Viime vuosisadan vaihteessa Salonikissa elänyt juutalaispoika Leon Siaki kirjoitti myöhemmin muistelmissaan lapsuutensa kaupungista. Minun lisäkseni meitä alimpaan yhteiskuntaluokkaan kuuluvia oli 3 ranskalaispoikaa, 1 kreikkalainen, 4 espanjan juutalaista, 1 serbi, armenialainen, turkkilainen ja montenegrolainen. Me juttelimme ja leikimme keskenämme. Olimme hyviä ystäviä ja opimme tuntemaan toistemme tavat. Ehkä se ulkopuolisesta tuntui oudolta ja merkityksettömältä. Siakin kotikaupungissa Salonikissa oli tuolloin Balkanin suurin juutalaisyhteisö. Heistä suurin osa oli Espanjasta 1500-luvulla karkoitettujen juutalaisten jälkeläisiä, jotka puhuivat yhä juutalais-espanjaa eli ladinoa. He olivat säilyttäneet perinteiset tapansa ja vaatetuksensa. The upper class Jewish women of Salonika were noted for their finery. They had preserved traditions that they had brought with them from Spain. So they liked to go around with sort of fur-lined tunics or cloaks, as in fact the men did, and with their hair grown long, a bit like some kind of medieval court dress. The Jewish community, which was very large, covered the gamut from poor barefoot street urchins to some of the wealthiest individuals in the empire. Leonin valokuvat ovat muistutus juutalaisyhteisöistä, jotka kerran olivat kiinteä osa Balkania. It's a beautiful picture for many reasons, I think. One is there's the urban backdrop. It's not at all romanticized. The poverty of the cellar is there for everybody to see. At this time,
life is conducted on the streets. In many ways you feel that they are fascinated by the street sellers because they represent a vanishing world. Vuonna 1913 4/4 Salonikin asukkaista oli islaminuskoisia. Monen länsi-eurooppalaisen matkailijan mielestä islaminusko loi kaupunkiin eksoottisen, itämaisen leiman. Europeans had always been fascinated by the Muslim character of the Ottoman Empire. They are never really seen by West Europeans as European. Muslims, however westernized, however urbanized, however much they speak West European languages, belong to a different culture and civilization. And that, I think, is constant throughout the period, and no doubt for many people it's true today as well. Léonin valokuvat jättävät mielikuvan rauhanajan kaupungista. Joistakin kuvista paljastuu kuitenkin, että kaupunki oli sotilaiden piirittämä. Salonika in 1913 was full of soldiers because although the Ottomans had been pushed out, the war wasn't over. And there are substantial contingents of Greek soldiers and Bulgarian soldiers roaming the city. And when you look at the photographs that look down over the city from the fort at the top down to the bay, you'll see the bay is full of warships as well. So this is a city at war. It's not a city at peace. Kreikka ja Bulgaria ottivat Salonikin hallintaansa voitettuaan Turkin. Suurin osa kaupungin sotilaista oli kreikkalaisia. These are Cretan soldiers, and they belong to the Greek army, who occupied Salonika. Cretan soldiers are dressed in a different costume than other Greek soldiers because it is their own costume. It is the local Cretan's costume, and even today they are wearing the same trousers in Crete. Kreikkalaiset hallitsivat kaupunkia seuraavan 30 vuoden ajan. Heidän hallintonsa aikana Salonikin väestörakenne muuttui täysin. When you look at photographs of the city in the spring and summer of 1913, you are in fact seeing a world that is about to disappear. We know what its future will be. Its future will be Greek. And in the space of 10 years, the whole of the Muslim population will have left. In another 20 or 30 years, the entire Jewish population of the city will also have gone. Neljä vuotta näiden kuvien ottamisen jälkeen Salonikin keskustassa syttyi tulipalo. Monet vanhoista rakennuksista tuhoutuivat, kuten myös koko juutalaiskortteli. Bryn ja Leo suuntasivat Salonikista sisämaahan, kohti Makedoniaa. Makedonia oli kansallisuuksien tilkkutäkki. Bryn uskoi, että alueella olisi tärkeä rooli Balkanin tulevaisuudessa. Bryn kirjoitti Makedonian matkastaan. Eri kansanryhmät näyttävät muodostaneen keskenään asutuksen, jonka sisällä rotujen välisiä selkkauksia on enemmän kuin missään muualla. Jokainen vaatii omaa osuuttaan. Täällä tullaan käymään ankarimmat taistelut. Ottoman Macedonia at this time was home to a number of different populations. There were Turks, Orthodox Christians, Slav-speaking, Bulgarian-speaking, Albanians, Serbs, Bulgarians, Turkish-speaking Muslims, Vlachs, Gypsies. It was really very complex, very complex. Kuvat paljastavat, että Makedoniassa asui useita kansallisuuksia. Turkin valtakunnan aikana alueelle oli muuttanut ihmisiä Pohjois-Afrikasta asti. Etnisten ryhmien monimutkaisesta mosaikista puuttui kuitenkin yksi palanen,
harva koki olevansa makedonialainen. Harva edes tiesi, mitä makedonialaisuudella tarkoitettiin. They were not very much concerned about nationalism or national identities. They had their religion and their world was just their village. They never traveled away from their village. So they had no knowledge of the outside world. Léonin valokuvat ovat tiettävästi ensimmäisiä Makedonian alueelta otettuja värikuvia. Ne tarjoavat hienovaraisia viittauksia kuvattavien kansallisuudesta. A dimension of life that the photographs provide, which is missing from a lot of the other accounts from the time, is a picture of what rural life looked like. The particular clothing that you wore sent signals about your religion, possibly your village, certainly your social standing, and the images give us a little piece of that. Dress was an important marker of identity. In earlier times, in the Empire, as in Western Europe, there had been dress codes. Different faiths were supposed to stick to different colours, of shoes, for instance, or of turbans in order to identify themselves. And something of that tradition remained. Kansallisuusongelma paisui, kun Serbia, Kreikka ja Bulgaria yrittivät kukin taivutella kansanryhmät puolelleen. In that period we saw state-sponsored paramilitary groups from Greece, Serbia and Bulgaria, as well as indigenous armed groups from within Macedonia, all competing to try and establish a basis of national loyalty among this village population. Makedonian kristittyjen uskonnolliset johtajat jakautuivat eri leireihin, mikä mutkisti tilannetta entisestään. Imаме огромен број случаи во кои што покажуваат како половина од селото оди во црквата на Српската патриаршија, половина од селото оди во црквата на Бугарската екзархија. Резултирале со случаи кога имате двајца браќа кои што себе си почнуваат да се декларираат со различна националност. Имате еден кој себе си се идентификува како бугарин, а другиот брат се идентификува себе си како србин. And so, week in, week out, what people faced is stark choices when a band of this type came to your village. It could be a matter of life and death, what your answer to the question of what are you really was. Brun ja Auguste Léon lähtivät Balkanilta toukokuussa 1913. 2 viikon kuluttua siitä Makedonian tulenarka tilanne kärjistyi sodaksi. Ankaria taisteluja oli kestänyt kuukausi, kun Bulgarian armeija antautui. Voittajamaat Kreikka ja Serbia jakoivat keskenään valtaosan Makedoniasta. The peasants' their life changed totally. For some of them, they lost their homes. Hundreds of thousands of them lost their homes all over the region. So it was a dramatic moment of their personal and family histories. Uudet rajalinjat vedettiin piittaamatta alueen asukkaista. Tilanne johti etnisiin vainoihin. Kyliin tehtiin aseellisia hyökkäyksiä ja taloja poltettiin. Tuhannet pakenivat kodeistaan. Samoihin aikoihin alueella lehtimiehenä työskennellyt Lev Trotski raportoi Makedonian järkyttävästä kohtalosta. Upea kulttuuri on tuhoutumassa. Isien työ, heidän isiensä ja isoisiensä työ on valumassa hiekkaan. Kaupunkeja on tuhottu ja kyliä sytytetty tuleen, eikä silmittömälle tuholle näy loppua.
Albert Kahn lähetti valokuvaajansa Stefan Passeen alueelle saman vuoden syksynä 1913. Passé taltioi valokuviin Balkanin sotien järkyttävät seuraukset. Hänen saapuessaan Makedoniaan maa oli kriisin kourissa. Stéphane Passé se rend dans des endroits difficiles d'accès, délibérément. Il se rend dans des endroits dont il sait pertinemment qu'ils sont dangereux. Il est même averti par les autorités françaises à certains moments du risque qu'il prend à vouloir aller dans tel ou tel endroit. Mais cela ne le dissuade pas. Il veut aller voir, il veut prendre ses photographies, il veut ramener à Jean Brune et à Albert Kahn. Passé matkasi halki sodan runteleman maaseudun kohti Salonikia. Kaupunkiin johtavan rautatien varrella hän näki, miten valtavaa inhimillistä kärsimystä sota oli aiheuttanut. It was the largest Muslim exodus. 500,000 Muslims left Macedonia to go to Turkey at that time. These people came to Salonika to board on ships to go to Turkey. They left their homes behind them forever. There was a massive flight of people, refugees from the country villages where they'd lived for hundreds of years into the safety of Salonika and the surrounds, where these photographs have taken. Mostly it's Muslim villagers who now felt that their life was in jeopardy. Passé kuvaa Brynille lähettämässä kirjeessään pakolaisten ahdinkoa. Nämä onnettomat ihmiset ovat aivan puilla paljailla. Tähän aikaan vuodesta, kun aurinko on kärventänyt maan, ruokaa ei saa mistään. Ihmiset ovat sairastuneet koleraan. Kreikkalaisviranomaiset eivät ymmärrä tilanteen vakavuutta. Jos he eivät pian ryhdy toimiin, täällä alkavat riehua kulkutaudit. Il sait très bien que l'endroit où il veut aller est contaminé par le choléra. Mais il n'a pas peur d'y aller. Mais par contre, il a des mots de compassion pour les gens qui sont là-bas et qui ne reçoivent pas d'aide de la part des gouvernements. Passé ikuisti valokuvinsa yhden Balkanin suurimmista muuttoliikkeistä, joka ei jäänyt alueella viimeiseksi. The Balkan Wars were noteworthy for introducing the world to what it would later know as ethnic cleansing. One of the concerns of the photographers themselves in their photographs that we're looking at is to chart the consequences of ethnic cleansing. The consequences in terms of refugees who've been deliberately kicked out of their homes. Nationalismin lisääntyminen 1920-luvulla johti laajoihin etnisiin puhdistuksiin. Ensimmäisenä Euroopassa puhdistukset joutui kokemaan Salonikin muslim- ja juutalaisväestö. Paisunut kansallisuusongelma ajoi Eurooppaa vääjäämättä kohti sotaa. Kesäkuussa 1914 serbinationalisti Gavrilo Princip ampui Itävalta-Unkarin arkkiherttuan Franz Ferdinandin Sarajevossa. Alueen konfliktit huipentuivat tähän kriisiin. Eurooppa oli pian maailmanhistorian siihen asti tuhoisimman sodan kynnyksellä. Pour un pacifiste comme Albert Kahn, un promoteur du dialogue entre les cultures, il est évident que la Première Guerre mondiale a été un choc pour lui comme pour tout le monde, mais spécialement pour un pacifiste et un internationaliste, c'était sans doute désespérant. Albert Kahnin pyrkimys oli taltioida valokuviin elämän värikäs kudelma ja edistää näin maailman rauhaa. Valokuvaajat ehtivät dokumentoida melko laajasti eurooppalaista kulttuuriperinnettä ennen ensimmäisen maailmansodan syttymistä. Kahnin arkiston valokuvat sisältävät myös todisteita kasvavasta nationalismista. Jännittynyt tilanne katkaisi lopulta Euroopan rauhanomaisen kehityksen ja johti sotaan ja etnisiin puhdistuksiin.
Yle jälleen Helsingin kirjamessuilla. Tervetuloa seuraamaan suoria radiolähetyksiä, tapaamaan tunnettuja kirjailijoita ja taiteilijoita sekä jännittämään runoraadin kulkua. Yle-lava kirjamessuilla torstaista sunnuntaihin Helsingin messukeskuksessa. Teemalla tuore saksalais-italialainen minisarja historian rakastetuimmasta naisesta, keisarinna Elisabetista, koko maailman tuntemasta Sisistä. Keisarinna Sisi 2 tiistai-iltana Teemalla. Pallotuolistaan kuuluisa kansainvälisen uran tehnyt muotoilija Eero Aarnio Teeman kulttuuridokumentin päähenkilönä. Mulla on se tunne, että mulla on semmoinen pieni kuvanveistäjä asuu sisällä. Mulla on erittäin helppo tehdä plastisia muotoja. Se on täysin vapaa, se menee niin kuin mielikuvitus. Eero Aarnio, myhäilevät muodot. Sunnuntai-iltana Teemalla. Rock Suomi. Alkaen marraskuussa Teemalla.